Koitas tätä. Aika magee. Aika hyvä. Jumalauta. Musta on hyvä idea. Ja vitut sulle. Sä oot sanonut, että tää porvariskeida ei oo totta. Ja nyt sä vittu ite uskot tällaiseen paskaan. Turpa kiinni. Tsekkaa nyt vähän itses, vitun linnakundi. Jumalauta. Ukko on pystyssä mulle röökit ja viinat. Maksan ne nyt ensin. Ihme homo saatana. Oot sä tosiaan noin vitun dorka. No eihän se ota, jos ei annakaan. Tuolla pankkimaailmassa. Vai se yrittämättäkään tulee. Raha. Köyhän luo. On se niin. Se. Ei sitä nyt jo kelpaa. Mä olis uskonut, että tästä tulee tämmönen show. Kuules tyttö. Siisteys on köyhän kohteliaisuutta. Jos säkin tommonen kimmä vois laittaa jonkun jakun päälle, ettei tarvitse ihan pikkuhousuissa lähteä. No miltä näyttää? Musta on edustava. Mitä sä juot? Fairia. Lopeta nyt vituu. Mulla on väli niin paha olla. Aistaako? Kuule, vedä tuosta tärpättiä, jos se helpottas. Vittu. Joi se. Voi hevosen kyrpä noitten kanssa. Koko myyttes. Kusetatte ihmisiä! Lähettävät kaiken maailman lappuja, että tulkaa hakemaan lainaa. Ei tarvi lyhentää 3 vuoteen, menee pelkillä koroilla. Voi jumalauta. Sit räitte silmille, että vittu mitä köyhiä perkele. Saatana, enkä en mä tulis hakee, jos mulla olis fyrkkaa. Mulla on saatana muuttunut jätkä ja mä oon täysin kondiksessa. Soitanko poliisin? Tää on nyt kundi ensimmäinen kerta 4 vuoteen, kun mä suhtun. Paljon pienemmästäkin on pantu polvilumpiot paskaksi. Siinä on rivissä mummot ja papat sikin sokin saatana. Tää on kuule semmonen kauppamaja, ettei siitä jää vittu kuin risukasa, kun mä hermostun. Kerrankin joku sanoo, niin kuin asiat on.